Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Nyt monissakin medioissa on ollut, taisi olla Iltalehdessäkin tästä asiasta, josta minäkin puhunut teille jo kauan aikaa ja osa täällä kommenteissakin on se asia huomioitu. Eli toisin sanoen, miten ihmiset toimii, millä logiikalla he toimivat. Ihmisillä on tietty tarve hierarkia ja jos tuntuu siltä esimerkiksi, että talouden kannalta on parempi, että kaksi ihmistä elää, vaikka todellisuudessa eläisikin saman katon alla, niin on, käyttää kahta eri osoitetta, jotta siitä on jotain Kela-etuisuuksien hyötyä tai jotain muuta. Kaikkia sellaista ihmistä ohjaa se, että hän pärjäisi ja asiat järjestyisi hänen kannaltaan mahdollisimman edullisella tavalla. Nyt sitten pitemmän aikaa on ollut tämä, että kun meillä oli tämä sodanjälkeinen sukupolvi, joka joutui ponnistelemaan ja ahkeroimaan ja sai paljon aikaiseksikin, niin sitten tämä seuraava sukupolvi, niin sitten tuli tämä vapaa kasvatus ja se ajatus, että kun mä olen itse ponnistellut, niin lasten ei tarvitsisi enää nyt sillä lailla ponnistella samalla lailla. Ja se on johtanut siihen, että myöskin kaikki tämä kännykkäaika, lyhytjänteisyys, muu, että ihmiset eivät niin kuin jaksa tai haluakaan, eivät sitoutua, eivätkä niin kuin pitempiaikaisesti ponnistella. He haluavat itselleen niin sanottua omaa aikaa. Ennen vanhaa se ajatushan oli se, että jos hankit lapsia, niin sä huolehdit niistä. Eikä se oli selvää, että se ei aina ollut helppoa, mutta usein sitä auttoi, kun oli useampia lapsia, ne lapset auttoi toinen toisiaan. Se on vähän sama kuin joku homma, nyt ei ole sama, mutta siis lemmikkieläin puolella siis voidaan vertauksen ottaa. Jos teillä on yksi koira ja te olette paljon poissa, niin se koira kärsii aivan tavattomasti ja voi ruveta repimään paikkoja ja ulvomaan ja häiritsemään naapureita ja ties mitä. Toki munkinlaisia on tapauksia, mutta näin voi helposti käydä. Mutta jos teillä on kaksi koiraa, jos ne nyt ei ole aggressiivisia toisiaan vastaan, vaan normaalisti pärjää, niin niistä on seuraa valtavasti. Ja niin se tilanne on paljon helpompi, eikä yleensä näillä koirilla ole eroahdistusta eikä muuta samassa merkityksessä. Niin samahan se on ihmisille. Jos siellä on vain yksi lapsi, niin se huutaa, melskaa ja haluaa kaiken huomion vanhemmilta. Ja vielä sitten, jos ei siellä enää olekaan niitä omia vanhempia, vaan jotain muuta sijaisia, että se tilanne on mahdollisimman sekainen, niin kyllähän se lapsi huutaa jo monin kerroin enemmän, koska se turvallisuuden tunne on sitten kadonnut tai on katoamassa. Turvattomuudesta lapsi huutaa vielä entistä enemmän. No joka tapauksessa ne lapset sitten, kun ei ole tätä koulussa kasvatussa oikein, eikä kotonaan on tämmöistä vähän, että voi vähän tehdä mitä tahansa. Niin se johtaa sitten, että myöskin nämä vanhemmat, jotka näitä nuoria vanhempia, keski-ikäviä, alkavia ja tai muuta, jotka näitä, tai ihan nuoriakin, jotka näitä vauvoja sitten saavat, niin ne ei välttämättä halua eikä jaksa ajatellakaan sitä. Ei se riitä, että tuodetaan kännykkä lapsen kouluun tai rahaa tai pannaan se harrastuksiin, koska monesti se harrastukseen pitää viedä. Niin nyt ollaan törmätty tällaiseen ilmiöön, että yhä useampi, siis se on melkein tämmöinen villitys tai trendi, että pienten lapsen vanhemmat niin eroaa, käytännössähän se on yleensä äiti, joka tekee näin, mutta on toki miehiäkin, mutta että monesti mies haluaisi kuitenkin pysyä siinä vaimon ja lasten rinnalla, mutta nämä naiset ajattelee sillä lailla, että heillä on työt ja muut rasitteet ja haluaisi omaa aikaa. Eli tavallaan eivät halua uhrata näitä ruuhkavuosia näiden pelkästään lasten hoitamiseen ja tähän tilanteeseen, vaan kun ottaa eron, niin saa yhteiskunnalta tai tältä aviomieheltä
rahat ja siis tämän elatusmaksut ja saa tavallaan itsenäisen aseman. Ja silloin siis tämä on ihan, sitä keskustellaan ihan tuolla somessa ja se on ihan oikeasti trendi nyt. Että tavallaan sitten kun joka toinen viikko on siellä isällä tai missä nyt sitten onkaan, niin äiti saa olla viikon ilman sitä lasta ja voi vaikka koiran kanssa ja rentoutua ja olla niin kuin ihan, ei tarvitsekaan huolehtia niistä lapsista. Tai sitten voi olla 2 viikkoa ja 2 viikkoa joka tapauksessa, niin sitä on niin kuin nähty sellaisena ihanne ratkaisuna, että saa niin kuin huilia sitä lapsen hoidosta. No se monesti on sitten niin, että se lapsihan se on se, joka kärsii tässä hommassa. Se menee sinne, siellä voi olla äitipuoli, siellä voi olla vaikka mitä. Ja koko ajan tämmöinen paikasta toiseen muuttaminen ei ole osoittautunut lapsille välttämättä ollenkaan hyväksi. Ja kun se äitiys, niin kuin isyyskin, niin se pitäisi olla niin kuin semmoinen lähtökohta, että niin kauan kuin lapsi on alaikäinen tai pieni, niin hänestä huolehditaan ja ne on ne vuodet hyvin tärkeitä sen turvallisuuden kannalta. Kyllä muistan, että mun äiti oli mun varhaiset vuodet kotona. Ihan tarkoituksella, sitten myöhemmin hän meni kyllä töihin, mutta ja kyllä se loi valtavan turvallisuuden tunteen, kun se oli äiti aina kotona. Ja sitten voitiin yhdessä tehdä ja samoin monia hienoja ajatuksia. Mun äitikin oli nuoriso-ohjaajana ollut Nurmossa ja näin poispäin, niin hänellä oli hienoja periaatteita, vaikka joskus rikkokin niitä, niin, mutta kuitenkin tilanne oli se, että sai olla niin kuin äidin läsnäolossa, ohjauksessa, opetuksessa ja sai sitä äidin rakkautta. Se, kun tulee läheisyyttä ja rakkautta, niin sitä, se ei voi enää sitten sanoinkaan kuvata. Monet ihmiset on kaipaa sitä äidin rakkautta ja vähän isänkin rakkautta, mutta äidin rakkautta ennen kaikkea. Ja jos sitä ilman jää, niin ihmisen elämä tulee tyhjäksi ja hän on vaikea kiintyä kehenkään oikeasti. Eikä myöskään tämmöistä kestävää pitkäaikaista rakkautta saa aikaiseksi. Ja silloin ihminen menettää elämässä jotain hyvin keskeistä. Ja kyllähän ne lapset on sellainen, että kyllä lapset tarvitsee äitiä joka viikon päivä. Ei ole olemassa siis vaikka kuinka paljon lapsia, jotka on olleet viikon esimerkiksi erossa äitistä, niin siihen tulee hyvin voimakkaita oireettimaan nämä lapset. Kyllä se äidin läheisyys, varsinkin siis pienen lapsilla, on ihan ehdotonta. Ja siinä muodostuu heidän se, sanotaanko, minäkuvansa ja perusturvallisuus ja se, mitä he sitten aikuisena ovat. Eli jopa näissä lehdissäkin on oltu huolestuneita tästä trendistä, mutta se on ilman muuta, se on laskelmointua, se on semmoista uudenlaista itsekkyyttä. Ja tätä vastaan se on aika hankala, kun se on tällainen trendi. Kun sen sijaan, tämä on tämä ongelma, kun meillä on lähdetty siitä, että pitää olla heti äiti työelämässä. Jos me pystyttäisiin, niin ensinnäkin työttömyys saattaisi hävitäkin kokonaan, vähentyä ihan oleellisesti. Tietysti nämä uranaiset eivät siedäkään tätä ajatusta, mutta se, että ne, jotka nyt niitä vauvoja tekee, niitä on loppujen yhä vähemmän. Ja nämä uranaiset usein ei tee korkeintaan yhden, jos ei yhtäänkään. Niin ne, jotka niitä tekee, niin että mahdollistettaisiin se, että he voisivat mahdollisimman pitkään olla kotona. Mutta se ei tietysti auta, jos he sitten on masentuneita ja ahdistuneita. Eli se kyllä pitää olla semmoinen kokonaisuus. Ja nimenomaan, että lapsi saa äidin rakkautta ja läheisyyttä niiden tärkeimpinä varhaisina elinvuosina. Tämäkin on vakava kysymys. Ja tällainen jatkuva erot ja ihmisten hylkääminen,
sitähän se on. Kun sä sitoudut ensinnäkin olemaan toisen kanssa periaatteessa seurustelemalla tai menemällä kiiloin tai naimisiin tai sitoutumalla jollain lailla, niin kun sä sen purat sen sitoutumisen, niin se mahdollisuus on, että sä purat sitä jatkossakin. Ja se tekee ihmisen elämästä semmoista, sanotaanko, semmoista ailahtelevaa. Ja elämästä puuttuu se perusta, mistä juuri perusarvoissa on kysymys. Ihminen tarvitsee elämän perusta, joka kestää. Ja se pitää siirtää sukupolvelta toiselle. Ei sitä voi siirtää, jos ei ole lasten kanssa läsnä. Usein tämä nykytrendin noudattajat, niin kun ne on viikon se lapsi, tyypillisesti siellä isän luona tai missä sitten onkaan, niin sitten se seuraava viikko, niin ei he ole läsnä, kun he ovat tottuneet. Se ei enää tunnu niin. Tottuu siihen, ettei niitä lapsia oikeastaan ole häiritsemässä. Niin se johtaa entistä kärsimättömämpään juttuun, entistä enemmän pakenemiseen, työelämään ja kaikkeen muuhun. Nythän on ihan uusi villitys, että nämä äidit käyvät bilettämässä harva se ilta esimerkiksi ja muuta sellaista. Ja lapsille ei riitä sitä aikaa. Lapset ovat kuitenkin perheen ja jokaisen isän ja äitin paras sijoitus. Ja he ovat sijoitus tulevaisuuteen. Kiitos teille. Tilatkaa kanava, kun ei maksa mitään. Kommentoikaa, yläpeukkua voi näyttää ja levittäkää nyt ihmeessä tätäkin videota. Kaikkea hyvää. Hei hei.